Hello, mon bak pahja. Yandere Simulator. Mulla on pitkä historia tämän pelin kanssa. 5 vuotta sitten mä kokeilin tätä ekan kerran ja mä en oikein fiilannu, joten mä... 4 vuotta sitten, sama homma. 3 vuotta sitten, sama homma. 2 vuotta sitten, sama homma. Vuosi sitten, sama homma. Ja nytten... No letsi. Tuleeko tästä taaskaan videota vai puhunko mä täällä itekseni vaan sillä tavalla. Eli joo, tää on siis tällainen koulusimulaattori, missä tämä tyttö on meidän pelihahmo ja hän yrittää kiivaasti saada senpainsa huomion. Ja hän sitten hankkiutuu eroon kaikista, jotka ovat hänen kilpailijoitaan hänen ihanan senpainsa kanssa, joka on siis ihastunut hänen kanssa samaan ihastukseen. No täällä on kuin mission mode, sitten täällä on new game, debug quick start. Kokeillaan eka new gameä. Jos se on aivan omituinen, niin mennään mission modeen. Ei, siinä on meidän senpai ilmeisesti. Okei, okay. anime. Tää näyttää vähän Final Fantasyn siltä Jackilta. En tiedä, onko kukaan teistä ikinä pelannut, mutta näytti vähän häneltä nuo hiukset. Saisiko mitenkään Cloudin hiuksia? Tämä varma, okei. Okay. Silmien väri. Se on tuo. Sulla ei kyllä mitään laseja ole. Täällä on partaa ja viiksiä. No niitä ei ole. No thank you. Siinä on mun senpai. I'm ready. Kyllä. Olen valmis. Irvistikö mun hahmo äsken? Something is... wrong. Joo, ilmeisesti sulla on verta käsis. Joo. Oit hyvin mustasukkainen persoona. For as long as I can remember, I've always felt empty. Okei, hän on tyhjä olo. Incomplete. Ei kokonainen olo. Like a part of me is missing. Ehkä mä laitan vaan suomennokset tees suoraan. This feeling has dominated my life. I've never been able to feel anything else. Mm-hmm. My world has always been cold. Dark. Silent. My mother was exactly like me when she was a child. But when she met my father, everything changed for her. He brought warmth and color and life into her world. Cute. He made her complete. Told me that one day I'd meet someone special, just like she did. Someone who would cure me, fix me. Save me. I've spent my entire life waiting for that day, dreaming of the moment when I'd meet the person who would complete me. It was the only thing for me to look forward to. It was my only reason to live. And then, one day, aika kliseinen tapaaminen heillä kahdella. I found him. When I met him, something changed inside of me. My world was filled with color and light. It was like I had opened my eyes for the first time. I felt warm. I felt complete. I felt alive. He is my escape from the cold, gray, empty world I've been trapped in. He is the one I've been waiting for. The person I want to spend the rest of my life with. But someone is trying to take him from me. Okay, Eli. She wants him, but not in the same way that I want him. She could never appreciate him the way I do. Oh my god, tää vibraa, tää ohjaa. Tämä tärisee. Mä en tiedä, näkyykö se, mutta se tärisee. Näkyy se. Kuunnelkaa tätä. Even if it means hurting her. Even if it means killing her. Oi. There is nothing I won't do for him. I won't let anyone come between us. I don't care what I have to do. I don't care who I have to hurt. I don't care whose blood I have to spill. I won't let anyone take him from me.
Nothing else matters. No one else matters. He will be mine. He doesn't have a choice. Eli toisin sanoen, lyhyesti sanottuna, vaikka mä laitoin suomennukset teille, niin tuo tyttö on ding dong dong ding dong. Hän on hullu, hän on psykopaatti, hän on sairas. Hei. Eli oikea ratkaisu ei ole koskaan käydä kenenkään kimppuun. Niinku, really. Elämää ei voi hallita. Niin kuin tämä tyyppi luulee, että voi hallita elämää, mutta ilmeisesti hän on niin pakkomielteisesti ihastunut, että hän ottaa kaikki kilpailijoina, vaikka he eivät välttämättä edes ole. Mutta okei, täällä on hei. Do I know you? Kenelle sä tekstailet? Tiedänkö mä sut? Okei, eli tää on nähnyt ton vilkuilemassa jotain ylempiluokkalaista. Do you have a problem with that? Onko sulla ongelmia sen kanssa? Tää kuulemma haluaa antaa jotain infoa tytöstä, jonka kanssa se ylempiluokkalainen poika on. Her name is Osana Najimi. Okei, se uskoo johonkin myyttiin, kirsikkaa puuhun koulun takana. The myth that if you confess your love to someone underneath that tree on a Friday, they are guaranteed to accept your confession? Eli jos vannoo rakkauttaan sen puun alla, niin kuulemma sitten heistä tulee rakastajat. Eli mulla on siis viikko aikaa eliminoida joku. Eli kun mä annan sen pikkarikuvan, niin se antaa mulle kaiken info, mitä se vaan pystyy. Tai niinku supportin, avun. Jos mä laitan naamakuvan, se kertoo kaiken, mitä se tietää kyseisestä henkilöstä. You're disgusting. Nyt on, sinä olet inottava. Olen samaa mieltä. Stalker. Ja sitten mä oon kuulemma kyyläjä. Eli tässä on sitten viesti tältä developpaajalta. Tämä peli on vielä valmis. Tämä ei ole edes demo. Tämä on sandbox. The rival Osana is not in this build of the game. Eli tuota Osanaa ei edes ole tässä vielä. Peli on siis, tämä on supervanha peli, tämä ei ole vieläkään kokonaisena. Right. Ja tässä pelissä ei voi voittaa vielä. Ei, nyt on maanantai. Eli mun pitää saada jotain aikaan. Ei siinä minä olen. So beautiful. Sulla on tosi tällainen lepposa koti, sulla on vähän konsoleita, sulla on kunnon stereot ja kaikki. Alright, girl. Mitäs mun panties? Ai, mä voin vaihtaa pikkareita täällä. No mulla ei oo mitään pikkareita. Miksi mä voin vaihtaa pikkareita? Näkyykö ne jossain? Okei. Okay. Basement. Onks sulla joku kidutuskammio täällä? Oh my god, täällä gurgula, täällä kidutuskammio. Oh my god, isot pelottavaa. Mennään kouluun. Eli reputation. Täällä on joku tällainen tyyppi. Miss mun senpai. Täällä on kauhean näköisiä, täällä on tosi oudon näköisiä tyyppejä. Aha, mitä mä otan kuvan? Ah! Bi! Okei. Okay. Miten mä otin kuvan? Ai, Kaunista. Mä lähetän ton kuvan. Okei, hän ei tykännyt siitä. No ei sitten, mä en laita sulle kuvia, stupido. Okei, täällä on konsileita, jotain korkeampia oppilaita. Voinko mä puhua sulle? Hello, mitä kuuluu? Ah, mitä? Okei, eli hänelle ei voi puhua. Onks sun senpai siinä? Onks se mun senpai? Se on ilmeisesti. Okei, mä menetän kontrolliin senpain. Ui. Mä olen okei. Okay. Oi. Minä olen. Vani nyt pois tieltä. Mä otan sälekuvan senpäistä. Niin kuin silleen näin. Ja miten mä otin kuvan? Näin. So cute. Minä tallennan tämän kuvan. Sitten mä otan vielä toisenkin se. Okei, okay, loppu tämä kriippaaminen. Mitä mun pitää tehdä? Hei, mitä täällä on? Te näytätte kovilta tyypeiltä. Mä haluan puhua sulle. Mä haluan puhua teille kaikille. Hello! Okei, hän on kovi. Hänellekin kovaa jätkää. Okei, haista sinä sitten pitkä. Mitä täällä tapahtuu? Hello! What is happening here? Jaha. Mua ignorataan täällä. I don't know what to do. Mua ignorataan. Kukaan ei oo mun kaveri. Saanko mä oven auki? Okei, ovi on auki. Mä muistan, se on yksi kerta. Mä tulin tänne katolle ja sit mä tapoin täällä jonkun.
Oi kauheeta, minä muistan kun pelasin tätä ja sitten minä tapoin sen tyypin ja sitten mä jäin kiinni. Onks siellä kisumisu? Oh my god! Kisumiju! Voinko mä tehdä sulle jotain? Mä en voi tehdä sen mitään. Miksi? Miks sä tii kun on söpö? Ui, täällä on tällänen. Okei, nää tyypit on pelottavia. Täällä on tommonen siisti alue, täällä on oikein niinku yyyyä. Sitten täällä on joku näiden... mene nyt siitä! Okei, te kuuntelette, että miksi se on tommos laatikos? Okei, no leikki koviksi ja me saa leikki... täällä on nykyään tää place. Otetaan roskapussin. Mitä mä teen täällä? Mä heitän roskia roskikseen. Voinko mä laittaa nää palaamaan? Dump. Aha, okei. Activate. Okei, eli jos mä jotenkin saan jonkun laitettua jätesäkkiin, mä voin viedä hänet tuonne palaamaan. Tää kuulostaa tosi kauhealta. Mä ajattelin, että mä oon ihminen. Okei, täällä on pesäpallomailla. Kyllä vain, tämä on ase. Mun pitää laittaa se jotenkin... Ei. Mun pitää jotenkin saa se piilotettua tällä. Aha. No, nähtävästi mä en saa piilotettua asetta, vaikka... Tuossa lukee, että aseen voi piilottaa. Okei, no kai mä sitten juoksen täällä näkyvästi armattuna, koska mä en saa tuota asetta piilotettua. Kukaan ei epäile mitään. Mulla on Okei. Eikö saa pitää pesäpallomailaa mukana vai? Aha, mut sidottiin. Eiks pelleet siitä, että mulla ei pesäpallomailla? Okei, mut erotettiin sen takia, koska mulla ei pesäpallomailla kädessä. Okei, täällä on joku nalle. Follow. Okei, aha. Mitä ihmettä? Siis mitä te ootte? Where? Aha, mut mitä noisit on? Mitä saata pois? Cross? What? Okei, musta tuli joku taikaheepo. Why is happening? Miks mun rinnat venyy tonne? Pick up. Okei, mä en halua sitä. Okei, musta tuli yksi sarvinen. Ja mä voin pukea täältä kaikkea roskaa, mikä liittyy eri striimaihin. Nice. No entäs mä haluan olla tämä. Noin. Mikä musta nyt tuli? Tää on kiva. Ja sitten mä puen tämän päälle. Noni, I'm ready. Minne ne oikein venyy? Mä menen katsomaan, minne ne venyvät. Hei, senpai. Senpai. Miksi ne venyvät tänne suihkulähteeseen? Tell me. Oi. Mulla ei oo mitään. Ei. Sä et tiedä, kuka te ollaan. Sä et tiedä, kuka mä oon. Mä oon tän laatikon pois. Täällä on miekka. Mä haluan ton miekan. Jari, mulla on miekka. Mä en pelkää. Kukaan ei näe, että mulla on miekka. Okei, mä en siis niinku... Mä löysin, mitä mun pitää tehdä. No mennään kattoo, mitä mun pitää tehdä. Voinko mä kattoo, onko täällä jotain? En mä voi koskea. No mennään sitten tähän. Okei, toivottavasti toi buki häipyy. Kaikki meni biologiaan, vaikka mä en halunnut laittaa niitä biologiaan. Okei. Mä olin nyt tunnilla. Ja se buki on vieläkin. Minä en kestä tätä. Niin mä otan täältä tämän miekan. Sitten mä juoksin tämän miekka kädestä ja se... Mitä toi liikkuu? Onks täällä ketään? Mä hyökkään suhun. Hajaa! Hello! Kukaan ei nähnyt mitään. Ja musta otettiin kuva. Nice. Hello! Kukaan ei nähnyt mitään. Hello! Mun pääni nykii. Okei, mä juoksen. Nobody. Älä nyt ota musta kuvia. Okei, hän otti musta kuvan. Bye. Mä kuolin. Musta otettiin kuva. Mä en voi enää peseytyä missään. Mä oon piilossa. Kukaan ei näe mua. Nobody can see me. Okei, ne poliisit voi pian. Mun pitäisi niinku tehdä noin monta asiaa. Sitten mun pitäisi niinku mopata se veri pois. Sitten mun pitäisi niinku vaihtaa vaatteet. Mun pitäisi kadottaa se ruumis ja restore sanity. No onko mä nyt hyvässä piilossa? Tuleeko ne vai mitä tää tapahtuu? Onks tää mun piilo too good for you? Mulla on niinku oikeesti, mulla on niinku toi viiva, joka menee suihkulähteelle oikein näyttää. Täällä minä olen. Okei, ehkä mä menen kohtaamaan kohtaloni. Istuuks toi penkillä keskellä portaikkoa? Mitä täällä tapahtuu? Sun pitäis varmaan istua eri paikassa, sulla on ongelmia. Okei.
Siinä on kuollut... Miksi te olette siinä? What is happening? Mä haluan ottaa tää alusta. Miten mä haluan tämän alusta? Mikä tää mission mode on? Mennään katsoa tätä nopeaa ennen kuin mä teen mitään. Ei täällä joku tällainen mission mode. Ei täällä joku design, multimission, load mission. Kyllä vain! Mä en tosi lukenut mitä mun piti tehdä. Mä hyväksyin sen vaikka silloin, että mä luin mitä mun pitää tehdä. Okei, eli hän on... Niin mun kohde on tuo. Okei, ilmeisesti. No, otetaan täältä taas tää ja sitten näin. Ihme, että... Mä en oikeesti ihmettele, miksi tää toimii tässä, mutta siellä toisessa modissa ei toiminut niinku... Eli missä se mun possujunamassatyyppi menee? Missä? Tossa. Tuo. Okei. Hei, mä tuun sun mukaan. Sä ootkin aika vaikea tapaus, niin kun se on toi tossa noin. Niin millä ilmeellä mä saan erotettu tästä possujonotkasta? No meen osaksi possujonoa. Porsaita äidin, oomme kaikki, oomme kaikki, oomme kaikki. Porsaita äidin, oomme kaikki. Okei, sinä lähdit siinä pois. Bye bye. Siellä lähti taas yksi pois. Hän mennään, minne mennään? No tietenkin mennään tällaiseen luokkaan, koska of course. Harjoitellaan karatea. Voinko mäkin harjoitella karatea? Okei. Okay. Mä katson, kun te harjoitatte karatea. Mä olin heidän tiellä, se he eivät harjoitelleet. Minä te nyt me... Mitä? Minä te nyt meette? Voinko mäkin vaihtaa karatevaatteet? Se olisi coolia. En mä ollut puhua sua, mä olen... Okei, okay, no ei sitten väkisi. Aivan tylsää. Hetkonen. Älkää nyt sanoko. Siis oletko sinä se mun kohde? Ai sä oot mun kohde, okei. Okay. Mä seurasin vääriä ihmisiä. Minne sä olit jääny? Okei, okay, no tästä toi vielä helpompaa. Minä en pääse pakoon! Se lyö mua. Au, au. Pitäisikö mun niinku... mä tappelen täällä. Mä oon aika hyvä. Oho, mä oon aika huono. Väärä nappi. Ai, mä kuolen täs. Okei, okay, nyt menee hyvin. Nyt menee hyvin, nyt menee tosi hyvin. Okei. Okay. I'm gonna run. Taas. Okei, okay, täällä tapahtuu kauheita asioita siinä määrin, että mut näkee miljoona ihmistä, kun mä hakkaan tää tyyppiä täällä. Voi jytträkä! Minun pitää keskittyä! Noin! Minä oion vähän! Mitä sä nytten? Okei, okay, sä oot mun seuraava victim. Nyt se on todistettu, mä painoin väärää nappia. Mikä on seuraava B? Ja sä oot mun seuraava victim, mä en jaksa sua enää. Noin! Mä en jaksa sua enää, stupido. Anna minun juosta vapauteen. Hän ei tahtonut, että mä pääsen pois täältä. No ymmärrettävää. Ei toisin sanoen. Tämä oli ahdistavin keikka ikinä. I don't like that. Kuka siellä liukuu? Siellä liukuu joku. Oh my godi. Omituinen, yli mustasukkainen friikkinainen. Ja joo, joo, tällaiset henkilöt pitäisi laittaa pöpilään. Mut joo, toivottavasti silti tykkäsitte. Muistakaa painaa peukkua, muistakaa tilata kanava ja muistakaa seurata Instassa ja laittakaa myös se kello päälle, niin ette missaa ilmoituksia. Ja tältä taas ois, moikka! Ding dong dong ding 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 dong